Muy buenas, bienvenidos, bienvenidas, tervetuloa a la taberna de Miguel. Kolme sana, ensimmäinen, aloitan sanasta taco. Kyllä te tiedätte kaikki mikä taco on, eikö niin? Taco. Mutta se mitä todennäköisesti sä et tiedä on se, että tämä sana tarkoittaa Espanjassa tietysti myös se meksikolainen ruoka, se taco, mutta myös se tarkoittaa, se sana itse taco tarkoittaa kirosana. Eli jos sä sanoo vaikka joku henkilö sanoo liian paljon takoja, dice muchos tacos, se tarkoittaa, että hän kerroo paljon niitä rumia sanoja, te tiedätte, tämmöisiä kirosanoja, okei? Okay? Se on takoja. Eso es decir tacos. Te tiedätte muutaman tacos espanjaksi, eikö niin? Mä en aio lausuta niitä, mutta mä kirjoitan sulle yksi taco, toinen taco ja kolme taco. Eikö ne ole ihan tuttu sulle, nämä tacos, mutta en mä viitenkin lausuta niitä. Mutta ne lausutaan, miten sä tiedät kyllä siitä. Eli ne on tacos, decir tacos. Eli niño, lapsi, no digas tacos. Älä sano tacos. Eli älä sano tämän tyyppisiä rumia sanoja, eli tämmöisiä kirosanoja. Okei, toi on se tacoskin. Mutta tämä tacos, sillä ei ole mitään tekemistä se taco, mistä te odottaa, että mä puhun täällä. Se taco, mistä sä odottaa, että mä puhun, on se ruoka. Ja minä menin tässä vähän katsomaan, koska aina tarvitaan kunnon lähteitä ennen kuin heitetään mitään asiat täällä YouTubessa. Tietenkin La Taberna, joka on, tämä alue on sivistynyt alue, se voi olla vähän outo, mutta täällä yritetään aina, että joka asia, mitä sanotaan, on tutkittu hyvin. Vau, mikä huuto. Tutkittu hyvin. Taco. Tässä sanotaan. Nyt mä käyn tämä lähde, joka se on tämä UNAM, joka se on la Universidad Autónoma de México. Universidad Nacional Autónoma de México. Ja tämä UNAM, joka on muuten todennäköisesti maailman suurin espanjankielinen yliopisto, melkein varma, missä on eniten espanjankielisiä opiskelijoita sijaisi Meksikossa. UNAM. He sanovat, että todennäköisesti sana taco tulee joko A, sanasta tämä, tlahko, joka tarkoittaa keskellä. Ja tämä sana tlahko tulee kielestä nahuatl, tästä kielestä, joka se on se kieli, joka puhuttiin siellä Keski-Amerikalla, Meksiko, ja sitten pikkusen vähän Keski-Amerikan päin, mutta ennen kaikkea siellä Meksiko, missä nyt on Meksiko. Ja tämä kieli on meille myös tuttu, koska esimerkiksi kieli, joka on edelleen olemassa, älkää ajatelko, että se on loppunut, googlatkaa tämä, se on olemassa. No esimerkiksi sana kuin tomaatti suomeksi tulee tosta kielestä, sana kuten avokado tulee tosta kielestä ja on muitakin, no se on siitä. No kuitenkin, että tämä on yksi mahdollisuus, tulee sitä sanasta tlahko. Mutta myös on niitä, jotka ne sanoo, että tulee tästä sanasta, joka nyt on kyllä vaikea. Tästä sanasta, joka lukee täällä, joka mä yritän lausuta, mutta meksikolaiset kaverit, olkaa hyvä, jos te osaatte, miten lausutan tämä, joka se on nahuatl kielestä. Se on kuahtakuali. Kuahtakuali, no tämä, joka se oli semmoinen jonkinlainen tortilla. Tortilla, joka oli tehty siellä alueella, missä oli nämä alkuperäin kanssa siellä Meksikossa. Eli, ja sitten ja tämä sana, joka oli niin vaikea, huomaatko mulle se oli vaikea lausuta espanjalaiselle, niillekin oli vaikea lausuta tämä juttu, tämä sana. Oh, mi toivoton ne se espanjalaiset siellä, se Hernán Cortés ja kaveri, miten toi lausuta, en mä pysty. Se on ne sano
taquali, tai ne sanoo ensin taquali, se oli helpompi sanoa taquali, tämä. Ja sitten sieltä tulee sana taco. Eli meillä on tämä kaksi vaihtoehto. Keskellä tämä ensimmäinen, mitä sanoo, että on tämä tlahko, ja samasta kielestä nahuatl, tämä, joka on taquali, ja sitten taco. Toi on taco. Hyvä. Nyt me tiedämme, mitä tulee sanasta taco. Vielä pari sana. Se sana tortilla itse. Tortilla, joka lausutaan tortilla, ei mitään tortilla. Se on tortilla. No niin, sä tiedät sitä, miten lausutaan. Eikö niin? No, hyvä. Se tarkoittaa pieni kakku. Pieni kakku, okei? Tulee, se on diminutiivi sanasta torta. Torta. Nyt mä luen täällä, että mä sanon se kunnolla suomeksi, tämä pari verbit. Eli tämä sana tortilla juonta juurensa espanjan kielestä. No, me tiedetään suomeksi, kun sä sanot tortilla, sä tiedät, sä oot puhumassa espanja. Tai sä oot sanomassa sana, joka on espanjaksi. Ja sitten se tulee latinasanasta torta, joka tulee puolestaan verbistään tortus. Tortus. Ja mitä tortus tarkoittaa? Ja nyt mä luen vääntämistä tai taivuttamista. Vääntämistä tai taivuttamista. Toi on se tortus. Eikö se on aika selvä asia? Eikö se on selvä? Sitten tämä liike, tämä vääntämistä, taivuttamista. Toi on se. Miksi? Koska se tortus, se latina tortus on semmoinen, joka tehtiin, se on se liike, ja sitä tulee sana torta, joka se on se kakku, siellä oli se massa, se taikina, ja sitten siellä käytetään muut erilaisia viiliä, yleensä on ollut vehnä, mutta muitakin on, ja siis taikina massa sitten, ja sitten sinne sitä voi lisätä jotain muuta, mutta yleensä se oli pelkä sitä vettä, ja sitä kypsytettiin paistinpannulla tai levyllä, ja sitten tämä on se tortilla. Tämä on se torta ja se diminutiivi tortilla. Mutta tietysti espanjalaisille, jos sä käy Espanjassa ja sä sanot tavallinen espanjalainen, Maria, Manuel, José, tämä señora siellä. Ja sä sanot sille, quiero una tortilla, minä haluan tortilla. No mitä sä ajattelet, espanjalainen tarjoaa sinulle? No se tarjota sulle tämä. Eli espanjalainen munakas, se perunamunakas. Espanjalaiselle, kun sä sanot tortilla, mitä heille tulee mieli, on ennen kaikkea se espanjalainen perunamunakas. Mitä ne tekee, se perus espanjalainen tortilla. Okei, perus munakas, joka oli silloin perunakana munari, ja voi olla sipuli kiinni ja semmoista. Minä laitan sipuli. Ja sitten tietysti se espanjalainenkin tietää, että Meksikossa ja Meksikon ravintolassa ja tämmöisiä paikoissa, missä on meksikolaisia tai Tex-Mex ruoka, on olemassa myös se tortilla. Kyllähän tietää, että se on toi lettu homma, mitä on. Mutta ne etymologisesti ne tulee samasta sana, tortus, koska se meksikolainen tortilla, oikeasti se sana on tämä. Ei sitä ole mikään semmoinen nahuatl kieli tai jotain. No, se on se tortilla, se tortus, siitä mikä se on. Koska tietysti meksikolaiset siellä, eri kansoja siellä Meksikossa, kyllä ne on tehnyt toi lettu joka paikassa, etenkin maisilettuja niitä, mutta niillä oli joka paikassa eri nimi. No, tämä yleisnimi tortilla, se on tulee tästä, se on tämä espanjankielinen torttu ja diminutiivi tortilla, niin kuin kakkunen, pikukakku. Okei. Tortilla, tämä out. Hyvä. Ja muissa sitten espanjana se on munakas. Ai niin, varmaan sä ajattelet, ja entäs tavallinen munakas? Miten espanjalainen kutsuva munakas? Jos on pelkä munakas, missä on pelkä kananmuna, sitten väännetty. No toi on ranskalainen munakas. Es tortilla francesa. Ranskalainen munakas. Ja tortilla tarkoittaa myös tämä meksikolainen, joka se on niin maailmassa niin levinnyt, että sinä suomalaisena, sulle mitä tulee mieli, kun sanon tortilla, mitä sä lausat tortilla väärin, tämä tortilla, sortilla, sulle tulee se meksikolainen lettu. Okei, ja vielä yksi sana, sombrero.
Mista tulee sana sombrero. No tulee sana sta sombrero. Tama. Tulee sana sta sombra, joka tarkoittaa varjo. Eikö se on aika selvä. El sombrero, tama sustantivi, tama sana, tama nimi, joka kuten huomas on maskuliini, el sombrero, tulee sanasta la sombra, joka tarkoittaa varjo, joka huomas on femenini, se on la, ja tama la sombra, joka tarkoittaa varjo, sombrero, se joka anta varjo, sombrero, se on sitä varten, että se anta varjo. Ja sitäpä se on tämä iso hattu, ei anta muuta kuin hirve iso varjo, eli sä voi olla sen alla ja ole vähän niin kuin turvassa tässä, että aurinko ei hirveästi paista ja on kuuma. Eli semmoista sombrero. Hyvä, ei muuta. Muista, että tässä kanavalla Taverna de Miguel meillä on meidän espanjan kielikurssi, jolla on jo useita jaksoja, ja sä voi valitse se jakso, mitä sulle sopii parempi sun oma tason mukaisesti. Mutta sä voi aloittaa ihan alusta, video 1, ihan katso kaikki, siellä on monta videot, siis monta, mä tiedän, 20 yli. Ja sitten meillä on myös tämän tyyppisiä tietoiskuja, sitten meillä on myös latinalais-amerikan miniluentoja, missä puhuu latinalais-amerikasta. Tämä olisi voinut olla yksi niistä, mutta ei ole. Ja sitten on myös tietysti perussivistysasia, joka ne liittyy Espanja, latinalais-amerikan, meidän Suomi. Ja sitten jo vielä, jos sulla on espanjankielisiä tuttuja, joka ne haluaa oppia suomen kieltä, tai ne haluaa tietää vähän, miten se toimii meidän suomen kieli, sitten kyllä minun kanavallakin on semmoinen vähän vinkkejä suomen kielestä. Tietysti minä en ole mikä suomen kielen opettaja, mutta kyllä mä annan niille vähän niin kuin se alku, semmoinen push, että ne voi aloita ja ymmärtää, mikä se on meidän kaunis ja mahtava suomen kielen logiikka. Semmoista. Kiitos. Muista suositella tämä kanava. Muista tilata tämä kanava. Ja anta feedbackia. Kerro mulle juttuja tässä kommentissa. Heippa!